Seuraavaksi kerron teille protoneista ja neutroneista, jotka on samanlaisia kolmiulotteisesti laajoja energiakeskittymiä. Niiden pinnalla oleva energia on tietyn tiheyden omaavaa, ja puolessa välissä kohti keskustaa energia on 4 kertaa tiheämpään käpertynyttä, ja siitä puoleen väliin kohti keskustaa vielä 4 kertaa tiheämpään käpertynyttä energiaa, jolloin meillä on 6 kertaa enemmän energiaa samankokoisella alueella kuin tällä pinnalla. Ja matka voidaan jakaa äärettömän monta kertaa puoliksi, ja joka kerta siellä on 4 kertaa tiheämpään käpertynyttä energiaa. Voidaan kysyä, onko protoneiden ja neutroneiden keskussa lähes äärettömän paljon, lähes äärettömän tiheän käpertynyttä energiaa. Ja jos näin, tietty paine, joka työntää sitä energiaa poispäin keskittymän keskustasta, aiheuttaa sen, että mitä kauemmaksi energia pääsee keskittymän keskustasta, sitä nopeammin se pääsee laajenemaan, avautumaan, räjähtämään, ja sitä nopeammin sen vauhti kiihtyy. Kun taas tällä keskellä keskittymään oleva energia pitää itsensä kuumana kautta tiheänä. Ja sen takia meillä tämä energiakeskittymän pinta irtoaakin lopulta energia-aalloksi. Keskittymän pinnan takana ollut energia ottaa keskittymän pinnan ominaisuuden, mutta omaakin sen pinnan tiheyden kauempana keskittymän keskustassa kuin se vanha pinta, joka on nyt täällä irronnena energia-aallossa. Näin meillä on protonit ja neutronit, jotka on samanlaisella laajentunut kolmiulotteisesti, siitä avautunut energia-aalto poispäin. Ja mitä muuta me ei tarvita? Tällä me päästään yhteen yksinkertaiseen periaatteeseen, ja voimme selittää kaikki ilmiöt paineenvaihtelualueella. Atomin ytimessä on protonit ja neutronit, avautuu energia-aaltoja, aallot menee lomittain toisessa välistä, aiheuttaa paineen tänne, kovemmin kuin toisella puolella. Näin protonit ja neutronit räjähtää energiaa enemmän kohti toisiaan, ja sillä energialla ne työntyy toistaan poispäin samassa suhteessa, mitä ne laajenee. Ja that's it.